No niin, kohta se alkaa. EM-jalkapallo. Onko tässä alle kolme viikkoa? piti ostaa klassinen kisaopas. Se näkee pelit milloin on ja kenen matsit ja mihin aikaan. tässä lehdessä on muuta jotain tarroja. Ja Sadas sivu -analyytis. 24 maata oli 300 pelaajaa. Näin Lukas. Ennen päätyi perheinen turkulaisen ja... Joo, tämmöstä kohta alkaa. Lätkät, kivasti lätkät kisat, kun loppuu, niin alkaa heti perään fut. Suomi, hu hu. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Se on morjensa.